Hello, Söris. Tässä on Luka. Joo. Ja tässä on minä. Ja tänään me tehdään uudestaan Game of Trump. Eilenkin tehtiin, mutta sitä videoa ei ole julkaistu, koska sitä ei ole editoitu. Ja jos sitä ei ole editoitu, sitä ei voi julkaista. Ja jos sitä ei voi julkaista, niin sit se on Wolfram. Niin. Ja eli nyt Game of Trumpin aloitus. Eli se alkaa sillä KPS. Kumpi ottaa? Eli KPS. Siihen niin. Mehän 1-0. Oi vittu. Tää on helppoa, mä teen takkaristi. Oli hyvä tuote. Oli hyvä tuote. Monta yli? Eli 1. Game of Trump ja 1 pullo. Vähän liikkuu jalka. 2 yli, eikö? Ei se on 1 yri, mutta se on tää aika temppu, niin ota se vaan 1. Ei! Kirjain. No, la polizia. Ja siellä kun tulee ensin Trump, niin se katoo. Jep. Tonne maahan. No ei tähän Trumpalle. Niin, eli mun temppu, joka tulee oleen... Mikäs temppu se on? Sidebacki mahaan. Sidebacki, hä? Joo, eli Kyllä. sidesta backi. Ei vitsi, mä sain. Lukan. Oh no. Tää on paha. Yes. Astuit askeleen. Hehehe. Ja pöyksi jalkaa kyllä, jos sinne Astuit. Hehehe. Kabum bombo kyllä. Ei mennä sosakkapumiin. Ihan sama. Bom bom. Yhdellä jalalla kabum. Ne mut Testaa yhdellä jalalla. yhdellä jalalla. Onko sun pakko tälle niin? Joo. Ei. Ei oo koskaan. Nyt takolle Suomen paras yritys. Good boy. Siinä oli hyvä aloitus. Mun temppu mä teen. Eli TT. Honk. Bekki X2 stikki. Taas stikki. Ok. Yes. Mielessä pääsee tekemään. Tää on harmillista mulle. Tää on tosi harmillista, kun stikki. Osaatko sä niin hyvin stikki? En tiedä. En oo ikinä testannut, mutta lähdetään sendaan. Ei aivan. Ei ihan. Pullo vai kirjain? Kirjain. Okay. Bojoing. Kyllä se pulla pitää säästää myöhemmin. Jep. Mikä se on sun temppu? No. Mitä temppuja on? Tää on Game of Trump, ei mitään nukkumiskerhoa. Me nukuttiin jo Trumpalla. Ei tarvi nukkua enää. Eli mun temppu on
Back X8. 8 back. Ei, mulla on kirjaa tulossa. Oh, fuck. Ei, No, mä menin tohon reunaan, Viki jousi. Yes, mulla ei tarvitse. Kovempaa! Mä teen väkkärimahalta. Easy. Tulee. Hieno mahal. Oliks se? No kuvasin tän koko jutun. Oliks? No. Tehdäänkö uusinta? Tehdäänkö uusinta? Kyllä me tehdään. Ei. Me teemme uusinnan. Eli siitä niin uusintaan lähtee. Kohta näkyy tulokset. Tulokset sanoivat, eli Ei tullut. ei ollut. Eli kirjainta ei tule kummallekaan. Eli Luka johtaa 2. Onko mulla TR? Tram. Ja mulla on tää. Häh? Tram. Ja mulla on tää. Tra. Tra. Joo, ja sulla on TR. Joo. Patapim. Pidä mun temppu. Mikäs sun temppu? Bäkki mahalta selälle ja selkäbäkki. Okay. Se tulee olemaan. Turvallisuus ensin. Joo, turvallisuus on se vetsukarki. Mikäs snappi alkaa? Bäkkäri mahalleen. Onko sun paus siellä? Ei. Huh? What are you yapping about? Ei, mikäs snappi on? Bäkki mahalteen. Bäkki mahalteen. Mahaltaan selälle ja selältä selkäbäkki. Lukan lempikombo. Lukalle tee. Vai haluatko käyttää pullan? En mä osaa oikein mitään komboja. Miksi sä oot tuolla? Voi kyllä. Mä jäin jumiin. Mä jäin jumiin trompan sisällä. Älä työnnä. Perkele. No niin, mä kuvaan varpaille. Mun kummatkin kädet on tässä. Mä vedän ilman pomppua. Oh no. Standing. Mä joudun kuvaan näköjään Vedän täältä. ilman pomppua. Mä en jumiin. Backpack-stikki. Eli tästä backpack. Patapim. Sä osaat stikkaa. No, se on elämä. Joo, mut sitten pitäisi saada mut täältä pois. Luka. Itse mä menisin. Pidä mut pois. Itse menisin. Nyt irtos. Toi oli. Hyi. Roska. Eli bäkkäri stikki. Joo. Ilman pomppua. Ilman pomppeja. Anna sit tää heitä. Keräävä Monta pulla. sekkaa pitää? Häh? Monta Siellä, sekkaa? että sä oot tällä lailla. Kun sä tällä sikkaa lempu. Puhu kovempaa. Kun sä stikkaat tempu, se pitää olla tälleen. Blä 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 Ei mitään tälleen. Ei sillä oo mitään sikkaa. Säkin äsken hellytit käsiin. Mun temppu. Onko mä vedän backpack? Tra. Eikö? Vai onks mulla tram? Sulla on tram ja mulla on tra. Katso odottaa. Mikä olisi hyvä temppu? Mä vedän selkäsaidin X2. Selkäsaidi. Joo. Varo. Yes.
Yes, come on. Hoi, ninja. Karate. Ei vitsi. Nyt jos mä saan kirjaimen. Niin. Mä vedän Sinne pääsee. polvilta läkkärifländiin. Oh shit, tää on mahdoton. Vedikö niskoille? Vedin. Oh shit. Mihin? Tänne. Ei jää Ruka kuoli toisen kerran. Kuoli toisen. Nyt tulee uusi shortsi tällä. Tästä tulee uusi shortsi. Ruka kuoli X2. Ja nyt se tuolla kikittäisi. Laittakaa kommentteihin, pitäisikö meidän rupea tekemään videoita meidän tosta Minesurvista. Tänään aloitettiin, kummatkin sai elytrat, Eli siitä. fullit, timukamat ja kaikkea hyvää. Ja läpästiin Mine tänään. Ja me pelattiin 3 tuntia ja saatiin kummallekin fullit, timukamat ja elytrat, eli aika hyvä startti. Ja kommentoikaa myös, että Miltsu on parempi kuin... Luka on parempi kuin Miltsu. Menes. Mutta nyt on mun... sä et ländännyt sitä sun tempoa, eli mun vuoro. Oh shit! Mitä sä teet? Ei heittää se suoraan. Lebron. Backki yhdeltä jalalta. Oh. Kumpi jalka? Tarviiko ländää? Joo. No, tää oli näin. En mä enää osaa sitä edes tyyliin. Joo, nyt on. Shit, mä vedin backkiselta. Mä nyt vättikin sitä käsiä. Mä en osaa enää sitä, se on vaikea. Sitten makoillaan. Kovempaa. Mä vedän voltti 180, voltti 360. Ei tarvi ländää. 360. Mä tänne puolelle. Mitä hyppää mun päälle? No flex, että sait se. Katso odottaa. Oltiin sillä 80. Ihan sika hyvä yri. Ihan sika hyvä yri. Mutta uusi tunti tuolta noin. Tunti. Jos mä lippuun alas, niin kommentoikaa alas mulle, että Hyvästi Miltsu. Tuu tänne kuvaamaan. Siellä se climbaa menemään. Hyvä. Pääsekö? Pääseekö kaveri siitä reunaa pitkin? Dudesoni. Dudesoni Jukka. Käytti verta. Dudesoni Jukka. Ne, trampastunti. Lähtee hulluista. kannattavampaa kuin hyppää uimaan. Tuolla pihalla. Mene, come on. Mene tohon reunaan. Mä vaan pelottaa se, että jos tää irtoaa. Ei se. Sen mä lennan tänne. Nouse seisomaan ja hyppää. Vitsi, tää on korkea. Mä Miltsu. Ota iso hyppy. Se on pakko tehdä.
Arvaskin sanoi, se on Arttu Laitinenkin sanoi, se on pakko tehdä. Se on pakko tehdä. Niin. Mitä menin lupaamaan tähän asteen? Miksi mä lupasin Lukalle? Älä. Hei. Vedä jo. Suoraan mun. Waterbucket. Waterbucket clutch. Nopea, mun sattuu käteen. Mä melkein waterbucket clutch. Ei series. Huuuuui! Damn! Damn! Sattuko? Vähän. Mutta ei haittaa. Joo. Voinko mennä uudelleen? Ei oo. Kirjan oli Trump, TR, Trump. Ja mulla oli Trump, tulla oli Trump. No niin. Kiitti kun katsoit Kiitti kun katsoit tätä videoa. Tykätkää jos haluatte lisää tämmöisiä videoita. Se on moro.